Kirjauduin justiin sisään tämmöiseen hotelliin, joka on oikeastaan kulman takana siitä, missä me asutaan. Jokainen, joka on pidemmässä parisuhteessa ollut, niin ymmärtää ja tietää sen oman ajan tarpeen ja sitä, että kuinka tärkeää se oikein on. Ja me kun ollaan tässä nyt, me ollaan oltu yhdessä 5,5 vuotta ja nyt viimeinen vuosi me ollaan oltu hyvin tiiviisti, me ollaan reissattu yhdessä ympäri maailmaa ja tällä hetkellä tosiaan Vietnamissa. Mutta se oman ajan tarve, ja mä huomaan, että mä tarvin ainakin itse sitä todella paljon. Joten nyt mä buukkasin itselleen tämmösen hotellihuoneen tästä nurkan takaa. Ja mä vietän täällä yksin kaikessa hiljaisuudessa 2 päivää. Koitetaan ottaa tästä kaikki irti ja saada vaan kaikkia stressitasoja alas ja sillain. Se ei ole oikeastaan niinku se mun tuleva vaimo, ei ole se niinku isoin stressin aiheuttaja tai mitään negatiivista tässä, vaan se on vaan se oman ajan huomioiminen, itsensä huomioiminen, niin mun mielestä se on parisuhteessa todella tärkeää. Varsinkin pitkissä parisuhteissa mä uskon, että kaikki tarvii sitä omaa aikaa ja sitä, ettei oikein niinku semmoista aikaa, että sä et ole tilivelvollinen kellekään. Sä voit vaan niinku mennä tohon noin ottaa ulos kahvi ilman, että täytyy niinku selittää tai hirveästi kertoa, sepustaa tarinaa, että mihin sä menet, koska sä tuut. Ja vaikka parisuhteessa tälleen mun mielestä niinku kuuluukin ja se on ihan normaalia, mutta me ollaan molemmat semmosia yliajattelijoita ja meillä on tosi vaikea niinku päättää, rytmittää meidän päiviä tälleen. Et se on välillä aika raskasta ja uuvuttavaa. Nyt hän saa olla kotona nyt rauhassa yksin, tehdä mitä hän haluaa, katsoa niitä ohjelmia mitä hän haluaa. Ja mä teen nyt niinku samaa itse täällä toisessa hotellissa. En mä tiedä, kuulostaa sitä jotenkin vähän erikoiselta. Mun mielestä ainakin on hyvä. Testataan pari päivää ja katsotaan mitkä fiilikset sen jälkeen. Ja tossa ainakin meinaa ottaa pikku kylvyn tänään. Kävin hakemaan tommosia vähän maskeja. Vois lähteä vähän katsoa, millainen tää hotelli oikein on ja mitä täältä löytyy tuolta yläkerrasta. Mutta ei mitään. Koitetaan vähän relata täällä pari päivää. Huomenta. En ihan liian hyvin tullut nukuttua viime yönä. En tiedä mistä se johtuu. Ehkä vähän tämmöistä ylivirittyneisyyttä tuki kuitenkin vielä dropattaa vähän miettiä, että miten tässä oikein pitäisi olla. Viikkoa aikaa hengättää ja olla omia ajatuksensa kanssa. Mä tulin nyt aamukävelylle tähän samalle houdelle, missä yleensä aina kävellään aamuisin. Mulla alkaa puolenpäivän jälkeen pari palveria, mutta mä hoidan alta pois paritkin tärkeitä työjuttua. Mutta sitten muuten mä koitan tehdä ihan minimaalisen työn tänään. Aina on suunnitelma mennä flow mukaan sillä miltä tuntuu ja katsoa mitä tänään saadaan aikaa. Se on musta super tärkeää niinku kuunnella semmoista niinku itteensä, että mitä niinku oikeasti haluaa, koska se intuitio, niin se tunne siitä, mitä sä haluat tehdä, niin se ei valehtele hyvää. Sitä mun pitäisi kuunnella vähän enemmän. Ja sekin, että mä yleensä kuuntelen jotain niinku musiikkia tai jotain niinku podcastia, kun mä käyn aamulenkillä tai aina kun mulla niinku vähänkään vapaa-aikaa, niin kun mä kuuntelen aina jotain, niin mä altistan itteni semmoiselle jatkuvalle hälylle ja tälleen. Ja nyt mä oon koittanut vaan pitää näitä peltoreita päässä sillä lailla. Mä vaan pidän niitä kuulosuojana eikä, että mä en kuuntele mitään.
Ja ne blokkaa niin maailman melua ja sitä ääntä. Mä huomaan, että kaipaa tosi paljon ihan täyteen hiljaisuuteen. Että tulee mieleen joku semmoinen Suomen mökki keskellä, ei mitään. Puita saunaa ja mereen, järpeen uimaa. Jotenkin tähän kohtaan ihan hyvä. Tämän takia Vietnam on hullu hauska maa, kun täällä ei kukaan välitä yhtään mitä. Täällä on kansan tanssit keskellä katua aamulla. Tossa vaan jengi vetää. Täytyy kuvata jossain kohtaa, mitä kaikkea täällä oikein touhutaan täällä rantaraitilla. Niin vähän mielenkiintoista. Aina jotain näyttöä, joko se on läppärin näyttö tai kännykän näyttö, ja jatkuvalla syötöllä me ollaan koko ajan altistuttu jollekin hälylle, jollekin melulle, ja miten siinä ikinä ehtii miettiä, että kuka mä oon, mitä mun sisällä liikkuu, mitä mun pään sisällä menee, kun me mietitään koko ajan jotain muuta, me katsotaan koko ajan jotain sarjaa, jotain elokuvaa, me ollaan TikTok ja IG Reelsseistä puhumattakaan. Meidän aivothan on ihan muussia. Ja se, että nykyään hyvin monen elämä on aika lailla sitä, että käydään töissä, sitten tullaan kotiin, katsotaan jotain telkkaria ja sitten vähän tehdään jotain ruokaa, askerata kotitöitä, sitten mennään nukkuun ja sitten taas toistetaan sitä uudestaan ja uudestaan. Ja missä kohtaa sitä oikein ajattelee sitä, mitä mä itse haluan elämältä? Jollet saata tietoisesti aikaa sille. Sä vetäydyt pois ihmisten ympäröimänä, sä meet johonkin paikkaan, missä sä oot enimmäkseen yksin, et kuuntelis mitään musiikkia tai podcastia millekään altistunut, vaan istut yksin niitä omien ajatusten kanssa. Täytyy myöntää, että on ollut kyllä erittäin vaikeata, mutta niin kuin mä oon nauttinut tästä tosi paljon. Ja jotenkin tuntuu, että on vähän kevyempi ologi ehkä niin kuin nyt jo. Koska mä oon ihan kauhean yliajattelija, mä oon ihan kauhean stressaamaan, mä oon kauhean murehtia. Mä oon koko ajan varmistaa, että kaikilla muilla on kaikki hyvin. Meillä on todella paljon asioita hoidettavana, käytännön asioita, mitä pitää vaan pistää eteenpäin, pitää pyörät liikkeessä. Mutta se, että ei saa kadottaa itseänsä siinä prosessissa niin kuin missään kohtaa, vaan se, että miettii, että millaista elämää itse haluaa elää. Mikä on se oma unelma, millaista se niin kuin olisi, koska me voidaan itse luoda se. Ja sit sen mä oon huomannut, että tämmöisestäkin elämästä, mikä näyttää ehkä ulospäin semmoista oikein unelma elämältä, ja niin kuin se onkin mulle. Tää on just semmoista elämää, mitä mä haluan elää, mut mä en halua prosessissa kadottaa itteeni ja olla sillain, että elää vähän menneisyydessä ja tulevaisuudessa, ja sit koko ajan on jotain niin kuin päällä, ja kaikki on aina jotain muita varten. Et tosi vähän on semmosia asioita, mitkä on ihan täysin vaan niin kuin mua varten. En mä tiedä, saako se mitenkään kiinni tästä mun ajatuksen juoksusta, mutta se on mun mielestä todella tärkeää, varsinkin nykymaailmassa, että ottaa sitä aikaa itselleen ja niillä omilla ajatuksilla ja katsoo sinne vähän syvälle itteensä, että mitä sieltä oikein löytyy. No, mä oon tässä justiin vähän tehnyt duunihommia, saada muutamat sähköpostit hoidettua, jotta voisi keskittyä vaan siihen olemiseen, ja siitä kautta tulee niitä omia ajatuksia sitten niin tulvii pintaan, että mitä sitä oikein haluaa tästä elämästä. Okei, nyt on tänään aika lähteä kotiin ja muutamia ajatuksia tästä. Mä olin nyt 2 päivää ihan yksin tällä hotellilla ja niin odottaa saattaa. Ikävä mun kumppani tuli heti ensimmäisenä iltana. Ja sit oli paljon ajatuksia, että no mitäs nyt? Et nyt mä oon yksin, nyt mä saan tehdä ihan mitä mä haluan tehdä. Se on yllättävän vaikeeta. Ja toinen mitä mä huomasin, että on yllättävän vaikeeta myös pysyä pois siitä kännykältä. Kun se tarkoitus oli vetäytyä ja ottaa aikaa itselleen.
Niin sehän olisi mennyt ihan Kankkulan kaivoon, jos olisi ollut vaan puhelimella. Olen tosi ylpeä itsestäni, että pystyin minimoimaan sitä puhelinaikaa. Töitä tehtiin sopivassa määrin, relattiin isoissa määrin, vähän ulkoilua, vähän rentoutumista kylvyssä ja teki tämmöisiä hemottelujuttuja, mikä tekee oikeasti ihan hyvää jopa meille miehillä. Ja lukenut vähän kirjaa, mitä mä oikeastaan halusin tähän loppuun vielä suositella. On tämmönen kirja kuin Good Vibes, Good Life. Ja täällä kirjassa sitä on tosi helppo lukusta, täällä on tosi paljon tämmösiä. Oho. Siis mä vetäsin ihan vaan randomilla auki niin sitten tuli tämmönen quote tähän. Ja se on ollut justiin se, mitä mä tein niin tää pari päivää. Huomaa, että kaipaa ehkä seuraavaksi semmoista ihan totaali resetoimista, että ei olisi mitään elektroniikkaakaan, että olisi oikeesti vaan ihan täysin yksin ilman mitään häiriötekijöitä. Nyt mulla on tosi paljon kevyempi olla. Mä odotan, että mä näen Ronian kohta, me mennään sitten suoraan aamupalalle. Ja nyt taas tuntuu, että pystyy antaa itsestään paljon enemmän kuin on ollut hetken aikaa itsekseen ja yksin. Yksi oppi ehkä, mitä mä myös ajattelin paljon, on se, että hyvä ottaa tämmösiä mikrotaukoja tavallaan siinä arjen ja päivän keskellä, että täälläkin on upea biitsi niin kuin aamusi ja hyvin voisi käydä aamulenkillä ja sitten vaan istua meren äärellä ilman mitään. Edes puoli tuntia. Mä uskon, että se tekee ihan ihmeitä. Ja ylipäätään opetus siitä, että kuinka tärkeää se on tuosta kaikesta niin maailman hälystä ja kaikesta. Joku puhuu sulle tai sä puhut jollekin ja jatkuvalla syötöllä. Sä oot koko ajan alttiina jollekin. Niin on tosi paljon ärsykkeitä, monen erilaista. Niin siitä kun pääsee semmoinen niin totaali hiljaisuuteen tai totaali semmoinen, että et oikein kuule mitään muuta kuin niitä omia ajatuksia, niin mun mielestä se on tosi hienoa ja tärkeää opetella olemaan. Musta tuntuu, että moni löytäisi aika vaikeana vaan olla tekemättä mitään, että on jopa tylsää. Mä pakkaan nyt kamat ja lähden takaisin tonne meidän omaan hotelliin ja lähdetään aamupalalle ja lähdetään taklaamaan tätä päivää tosi hyvillä mieliin. Mä toivon, että sulla on ihan mahtava päivä. Kiitos kun katsoit video tänne asti. Muistat jalaa kanava ja tykkää videosta ja kommenttikenttään. Jos sulla on heräsi mitään ideoita tai ajatuksia, niin jutellaan niistä. Ciao.